Vois mennä katsomaan mun kanavaa, että onko siellä. Paljonko siellä on tilaajia. Katsotaas. 26! Oh my god! Mut joo, muistaas kaikessa olisi Ensupleissa täällä taas. Ja tänään me ollaan 25 tilaajan spesiaalin parissa, eli Q&A. Ja eiköhän mennä. Noin. Lempitubaaja. Mulla on vaikea valita. Sanoisinko ehkä, että Ronnie Buck. Mikä on sun lempiväri? Mun lempiväri on sininen. Paras BV-tubaaja. Mulla on itse asiassa aika monta. Katapan, Anton Gamer, Slowking YT, Sipetsuplays YT ja Use. Niin, mennään seuraavaan. Mikä on sun lempilimu? Mun lempilimu on Pepsi Maxi. Jos saisit päättää minkä legen ottaisit Clash Royalessa. Mä ottaisin Nightwitchin. Joo. Mutta eiköhän tää video ole tässä näin. Muistakaa tykätä ja tilata. Ja kiitos tosi paljon teille. 25 on rikki. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Meillä on aina Ensupleys ja moro.